No niin, tervetuloa takaisin seuraamaan meikäläisen kaamosvaellusta Käsivarren erämaassa. Reissun 3. päivänä keli oli taas muuttunut täysin pilviseksi ja näkyvyyttä oli ehkä maksimissaan semmonen 50 metriä. Yöllä ei ollut mitenkään ihan hulluna pakkasta, mutta jotenkin tuo ilma oli tosi kostea ja tuntui jotenkin erityisen kylmältä. Tässä kohtaa reissua mun itse tehdyt ahkion aisat rupes vähän temppuileen. Ja sen lisäksi, että ahkio kaatuili koko ajan, niin mä jouduin vähän kikkailemaan noitten aisojen kanssa, että mä sain ne pysyyn kiinni edes jotenkin. Tän päivän hiihtomatka ei onneksi ollut mikään kauhean pitkä, ja mä hiihtelin päivän aikana aika lähellä sijaitsevalle Kaskasjoen autiotuvalle. Seuraavana päivänä keli oli edelleen suhrunen, joten mulla oli hyvää aikaa fiksailla mun ahkion aisat kuntoon ja suunnitella tulevien päivien ohjelmaa. Mä en halunnut vielä jatkaa matkaa tästä eteenpäin, kun keli oli näin suhrunen, joten mä vietin yhden välipäivän ja kävin vähän hiihtelemässä tässä tuvan ympäristössä. Reissun 5. päivänä pilvinen suhrukeli jatkui edelleen, mutta sääennustus lupaili tuleville päiville vähän parempaa keliä, joten mä päätin jatkaa mun matkaa. Mä hiihtelin aiemmilta vuosilta hyväksi havaitulle maisemapaikalle, pystytin taas mun teltan ja jäin odottelemaan, josko seuraavana aamuna keli suostuisi vihdoinkin kirkastumaan.